Pääsääntöisesti varmaan on se kalenteri, mihin kerään tietoa harjoittelusta ja laitan aikataulut sinne ja sitä kautta pojat pystyy myös seuraamaan, että minkälaisilla otsakkeilla ja ajatuksilla aina viikkoa tehdään ja mitä on siellä niin kuin nostettu esiin harjoittelussa. Että se kalenteri on tällä hetkellä varmaan se tärkein. Sitten on nuo ottelutapahtumat tietysti on semmoinen, mistä kerätään dataa ja käydään niitä pelaajien kanssa läpi. 2 tärkeintä on kalenterin käyttö ja sitten sitä kautta harjoitusten seuranta kautta sitten tietysti jätkille se iso apu on siitä, että ne pystyy kännykällä helposti seuraamaan ja tulee muistutuksiakin, että koska alkaa harjoitukset. Ja sitten toinen on nyt se tilasto-ohjelma tuossa iPadilla, mitä käytetään sitten pelien aikana. Maalipaikkojen kerääminen on se isoin arvo oikeastaan. Sitten meillä on taklaukset ja semmoista, mitä nyt tilastoidaan sieltä. Sitä pelaajan testiseurantaa aika paljon, eli kaikki pelaajan data tavallaan pidetään käytössä niin, että me voidaan sitten pelaajapalaverissa aina niihin tulla. Plus sitten tietenkin se otteludata, eli tällä hetkellä aktiivisimmin käytössä on nämä taklaukset, riistot, tämmöiset kiekonestot. Ja sitten myös miesten määrästä riippuen niin myös se maalipaikkaseuranta, mikä saattaa aikaisemmin, joka on hemmetin hyvä siinä hommassa. Me nähdään joukkuetasolla siten, että missä me onnistutaan, onko suora hyökkäyspelaaminen tai päätypelaaminen, mikä tahansa, niin akilleen kantapää tai vahvuus. Havusportissa käytän pääsääntöisesti mitä käytän, niin kalenteri, mihin merkkaan kaikki harjoitteet, mitä meillä on. Sitten pojat käyttää sitä päiväkirjaa, niin mä käyn tarkkailemaan sieltä, että miten ne syö, miten ne nukkuu. Meillä on välillä sellaisia pätkiä, missä niitä on pakko sitä täyttää ja välillä sitten vähän iisimpää se homma. Ja toki pelianalyysit joka pelistä tulee eli nämä raportit, mitä siitä ohjelman kautta saa, ne käyn tarkistamassa. Ilmoittautumisia, kalenteritoimintoja, jonkun verran on sitten testituloksia ajettu ja tämmöisiä sinne. Meitä oikeastaan muita toimintoja paitsi ei otteludataa ole vielä lähdetty keräämään. Musta se on hieno juttu, että se kulkee pelaajan mukana sitten seuraaville coacheille tai seuraavaan seuraa, mikäli he käyttää siellä sitä havusporttia.